Yo, se on Daddy Cool, Eki B ja vieraileva tähti Stiletti T. What's up? Tsiikataan mitä meillä on tällä viikolla. What up? Se on Eki B Huudinurkka ja tällä viikolla mulla on vieraana Nigisa Family Productionin toimitusjohtaja Daddy Swag Police Cool sekä Nigisa Family pitkäaikainen yhteistyökumppani ja edustaja Stiletti T, joka nyt ikävä kyllä sammui, kun poltti vähän liikaa paffia. Mutta eikä me selvitä tästä Daddy sunkaan kahdestaan vai mitä? Kyllä. No, mitä jäbälle nyt kuuluu? Ihan hyvä. Okei, mitä on tullut duuneltu? Ei mä et se oikein mitään. Töpsetti. Joo. Ei milloin muuten tulee toi Swag Police ensimmäinen jakso, pilottijakso? Mä oon ensi vuoden alussa. Ensi vuoden alussa. Joo. Okei. Mitä me saadaan siinä nähdä? Kaikkea vitu aitoa edustusta, yleistä pahennusta ja jengien pissausta. se oli niinku vain yksinkertaisuudessa. Pähkinänkuoressa. Okei. No onks sulla mitään terveisiä katsojille? Se on hyvä sanoma. Näin teemme. Hei, onks talvisuunnitelmia? Pakko vielä kysyä tähän loppuun. Johonkin lämpimään. Johonkin lämpimään. Okei. Siellä nähdään. Voidaan ehkä ottaa siellä uusi haastis. Tsiikataan taas. No. Aamuset. Kai se on pakko nousta. Hujakka. Seuraavaksi Eki B:n säätiedot. Varmaan. En mä nyt tää on vitun kylmä, mä mitään säätä ala täällä lukee. Mä lähdänkin. Mä tuun sinne sisään. Eki, voisit sä nyt lukea ne säätiedotukset?
Kello on 7 aamulla. 100 vitusti, en tiedä onko tää räntää vai vettä, mutta perseestä on. Nauttikaa niistä teidän sisämeiningeistä vielä kun voitte. Tsiikataan. Muistakaa tsekkaa Nigisam Shop. I'm coolin' with my youngest, and while we smoke 100, but nigga I'm 300. Click clack pow, now he running. Don't be fucking with my youngest. Them niggas be drumming, they take your ass down. Shit.